Joo, moi. Sori, kun me ollaan tehty vähän aikaa videoita, mutta kun ollaan oltu vähän kipeinä. Mutta mä ajattelin, että me tehdään nyt tällainen eka kerta video. Nämä kysymykset siis ei ole itse keksimiä. 1. Eka sana. Ei mitään haju. Varmaan just joku äiti. Meikkaan, että mulla on ollut iskä. 2. Eka paras kaveri. Se oli joku sohvi. Mulla on ollut sisu. Se on siis tyttö. 3. Eka lemmikki. No, meidän nykyinen koira Vilma. Kultainen note, ei meillä ole ennen sitä ollut lemmikkejä. No mulla oli varmaan joskus 3 sellainen kissa, Lilli. Mut se jää auton alle. Mut sitäkin onneksi pentuja. Oi ei. 4. Eka pelko. Pimeä. Oisko mitään? Muumien mörkö. Pelkään sitä vieläkin ihan kuollakseni. 5. Eka luokan opettaja. Sillä oli sellaiset valkoiset lyhyet hiukset ja se oli lyhyt ja sitten se aina pyysi soittaa mua ilmaviulua siellä luokassa. No mulla oli Anne, sellainen ihan ihana vieläkin. Ja sit kun se lauloi kuorossa, sit me yritettiin aina laulaa ihan sikana niin kuin koko ajan. 6. Eka ihminen, kenelle tekstasit tänään. No mulla on varmaan Sami. Varmaan Ella. Sitten 7. kyllä. Puhelin. No, se oli sellainen kaunis Nokian kapula. Nokian kapula, missä on edelleen ihan paras matopeli. Joo, se oli ihan mahtavaa. Ja sit siinä on sellainen ihme avaruuspeli. Sit mä pelasin sitäkin koko ajan. Okei. 8. Eka treffi. Juhanin kanssa. Peli. En muista todellakaan, että ketä vastaan, mutta turpaan tuli ja sitten mä ketutti koko loppuun. Yhden kouvolalaisen jätkän kanssa käytiin kahvilla joskus aikoja sitten. Eka poikaystävä. Juhan. Veeti. 10. Eka suudelma. Keskellä Lahden toria 2 vuotta sitten talvella. Mulla oli Heinämaalla. Oltiin pitämässä hauskaa. Joskus 2-3 vuotta sitten. 11. Ensimmäinen rakkaus. No, Roope. Mun vanha koulukaveri. Miikka. Terveisiä. Joo. 12. Eka video YouTubessa. Siellähän se on. Esittelyvideo. 13. Eka, jota tilasit YouTubessa. Varmaan joku Juha Tapio tai Antti Tuisku. Rihanna. 14. Eka iso ostos. No niinku siis sellainen iso, niin Turkin matka. Ostin itselleni talvitakin joskus aikoja sitten. 15. Eka kerta ulkomailla. Mä olin Espanjassa joskus 1-vuotiaan tyyliin, kun mun pappa asuu siellä, Taino asuu. Siis mä olin Turkissa varmaan 5-vuotiaan eka kerta. Ja edelleen niitä videoehdotuksia saa heittää. Ja se My Day kyllä tulee jossain vaiheessa. Me tehdään omat maideit, kun se on vähän vaikea tehdä kahdestaan, koska me ei vielä asuta samassa kämpässä. Joo. Kiva, jos tykkäsitte. Juu, ja Me lähdetään jotain. Me lähdetään nyt meikkaan loppuun ja sitten me kouluun. lähdetään kouluun. Joo, Hei ja hei. hyvää huomenta. Ihan sitä tylsää, kun sanoo tulee. Joo, eli eka sana. Eli eka sana. Sä syöt kaikki. Okei. Number 1. Ekuus. Ja 5. Ekuus. Äsken oli. Okei, uudestaan. Eka sana. Okei, no niin. Oota nyt. Niin. Mä sekin päin kurkku. Mietin niin monta. Olisiko toi?